Betty Musa vertikaliserer Joem. Veli under inför moment. Värsta aktionen. Richard Joem 0-2. Niemettömä fall. Siellä oli vahvasti miehitetty tuo oikea puoli ja siihen sitten yritti Haka iskeä. Purosalo. Seidiu lähtee kaventamaan, siinä on vetopaikka ja sieltä lähtee veto. Ja Seidiu tekee tämän ottelun ensimmäisen maali. Se tulee kyllä melko yllättäen. Siinä aukeaa Seidiulle kyllä aikamoinen kunniakuja tuon 16 rajalle. Vasuri puhuu ja pallo verkkoon. Haka menee 1-0 johtoon Oulussa. Ensimmäinen maali. Viime kaudella 4 maalia. Kauden ensimmäinen maali. Ja se tulee Hakan kannalta kyllä tärkeään paikkaan. Seidu vääntää sieltä, yrittää päästä vetopaikkaan ja sitten pallo kimpoaa Lindholmille ja Lindholm avausottelulla. Ruutupalvelu näyttää kokonaisuudessaan tuon turnauksen, joten ei muuta kuin sitäkin seuraamaan. Pikkuhuhkeita odottaa huomenna, siis Hollantia vastaan nyt jää Silva. Ja Silva vasuri vapaaksi, laukaus kimpoilee Hakan kannalta onnekkaasti maaliin. Eikä se taida paitsiokaan olla, vaikka Kranich siinä yrittää näyttää jotain Munukan suuntaan. Haka siirtyy ottelussa 2-1 johtoon onnekkaan kimmokkeen kautta. Ja katsotaan kenestä ja miten se pallo sinne maaliin lopulta kimpoaa. 65 minuuttia Haka tässä johtoon siirtyy. Jean da Silva leikkaa kohti keskustaa, lähtee laukomaan ja se on Arlin Seidiu, johon pallo siinä. Väyrynen laukkoo rimaan. Haka kontraa, Seidiu pelaa hyvin pystyyn, da Silva vastaan Kranich. Da Silva ohittaa Kranichsin ja... Seidiu. Purosalo. Nyt on Purosalolla paljon tilaa. Purosalo yrittää pelata matalalla sinne boksiin, että me syötön Dastin katkoo, mutta sitten mennään saman tien toiseen suuntaan. Seidiu laukoo ja pallo kimpoilee ja se kimpoilee verkkoon. Näin Haka johtaa. Haka 2-1 johtoon tässä kamppailussa. Arlin Seidiu maalin tekijänä. Tässä nähdään uudestaan Seidiu sieltä laukoo ja Rashid Gnanun pään kautta se taitaa lopulta painua sinne takakulmaan. Wexström. Hänen keskityksensä päätyy kuitenkin valkopaitaisen kotijoukkueen haltuun ja sitten myöskin lähtee nopeasti kääntämään Hakaa vastaan. Hienosti saadaan avattua palloa pystyyn. Viljamaa jatkaa eteenpäin. Arlin Seidiu iskee pallon maaliin ja Haka siirtyy tässä kamppailussa 1-0 johtoon. Komea kääntö ja onni Viljamaalta hieno esityö tähän osumaan, jonka Haka-pelaajista iskee siis Arlind Seidiu. Haka 1-0 johtoon tässä kamppailussa. Se tulee komeasta käännöstä. Hienosti polkee itsensä Onni Viljamaa vauhtiin. Hän jatkaa pallon eteenpäin. 2 kulmaputkua KTP:llä kasassa. Arlind Seidiu äsken maalipaikassa ollut. Seidiu tätä kulmapotkua antama. Hyvän näköisenä palloboksiin ja pallo myöskin maali. Samalla myöskin Ilves on vaihtoa tekemässä. Roope riski tulossa kentälle. Kun Haka yrittää ja Patulinis
Langedokin kulma, se tulee keskustaan ja hyvin saa päänsä väliin. Lopes tuohon sitten pallon takanurkkaan. Se on Arlin Seidiu, joka rokottaa edellistä joukkuettaan. Ja Hakan hyvä ote tuottaa tulosta. Peli on tasan 1-1. Sitten Lahden kannattajien suuntaan Arlin Seidiu näyttää nyt, että oliko teillä jotain asiaa? Lippulla valmiin. Imani Jamal Langedok. Peyman Simani taitaa siinä huutaa vielä, kun pallo on jo ilmassa, että easy siellä boksissa. Ja sieltä tulee! Arlin Seidiu laukaus vasemmalla jalalla. Ja erikoistilanteen jälkitilanteesta. Seidiu vasemmalla jalalla, tarkka laukaus takakulmaan. Ja Haka tuplaa johtonsa. Vaasan Lemonsoft stadionilla hiire hiljaista. Haka sokeraa tähän toisen jakson alkuun. 10 minuuttiin 2 maalia. Ensin pelitilanne maali Antoni Olusania. Ja nyt sitten Arlin Seidiu tästä erikoistilanteesta pääsee laukomaan vasurilla. Aplodit yleisöltä. Seidiu vääntää vahvasti siellä. Mömmö roikkuu, minkä ehtii mukana. Pystysyöttö Whiteille. White ehtiikö palloon? Ehtii, mutta Paunio tulee juuri oikein. Seidiu liikkeelle. Ja tyylikkäästi sinne vasempaan nurkkaan. Baksi lähti jo aavistamaan, mutta väärä oli siinä vaiheessa sitten aavistamisen suusta. Valtteri Olsbu, numero 19, on seuraava laukoja. 2-2 tällä hetkellä tilanne. Norsulurannikollaispakilla olisi tässä puhdas 1-1 nyt Jaloa vastaan tarjolla. Hän ottaa Stavitskin mukaan. Stavitski, Järvinen laatikko Seidiulle. Seidiu etsii jalkaa vapaaksi. Saakin laukauksen aikaa ja se laukaus putoaa yläriman alle. Inter siirtyy johtoon viime kauden kuhnurin Arlin Seidiun komealla maalilla. Vajaa puoli tuntia pelattu kupittaalla ja paremmin pelin vanhetessa mukaan päässyt Inter niittaottelu avausmaalin. Hienoa pallon liikuttelua ylipäätään siinä boksin rajoilla. Ja Seidiu kyllä saa sitten aika unelmalaukauksen siihen nähden, että tasapaino selkeästi horjuu ja aika viskulta. Seidiu tarjoaa lyhyen vaihtoehdon ja lyhyellä tämä kulma myös pelataan. Seidiu keskittää Kuittiselle ja tästä se kolmas maali sitten. Kuulostaa myös aika paljon siltä tehtävältä, mikä Jarkovicilla oli Ilveksessä. Joten siinä mielessä tuttua hommaa, mutta ammattimaisessa ympäristössä. Näin Seidiu! Arlin Seidiu! Ihan jäätävä tykitys entistä seuraansa vastaan. Inter johtaa 1-0. Mikä kuti? Siitä 16 kaarelta niin kovaa kuin jalasta lähtee. Hirmuinen paukku. Ei mahda. Paunio ei yhtään mitään. Jussi Niska
Pallo takaisin Seidiulle. Seidiu pelaa jalkansa vapaaksi ja antaa loistavan keskityksen Matias Tammiselle, jonka pusku vain niukasti